Arvoisa puheenjohtaja, hyvä yleisö täällä ja siellä videoiden takana. Kiitos siitä, että saan tulla kertomaan tästä käytännön työstä, mitä tehdään tuolla Helsingin kaupungin tupakkaklinikalla. Tuossa on kuva tuosta kalliossa virastotalossa, jossa minun yhden naisen yksikköni sijaitsee. Ja nyt jos mietitään sitä, että mitä tämä tupakoinnin lopettamisen tuki on, että kenen vastuulla se on, niin katsotaanpa sitä. Eli kyllä se näin on, että se on meidän jokaisen ammattilaisen vastuulla. Me tavataan näitä asiakkaita, tupakoivia, nuoria, nuorisotaloilla, kouluissa. Me tavataan työikäisiä vastaanotoilla, ehkä joissakin harrastusten parissa, jossa voidaan myös tuota tupakkatyötäkin liittää. Me tavataan raskaana olevia neuvoloissa, eläkkeellä olevia. Me tavataan terveysasemilla, sairaaloissa, neuvoloissa, työterveyshuollossa ja psykiatrian yksiköissä. Minusta erittäin tärkeä kysymys on tuo, että millainen meidän oma motivaatio on tupakoinnin lopettamisen tuen antamiseen. Mitä minä itse ajattelen tupakoinnista, kuinka terveydellisesti tärkeänä asiana sen itse näen. Ja tietysti myöskin huomioita, että jos itse tupakoi ammattilainen, niin tämä voi vaikuttaa tähän meidän motivaatioon myös. No tietysti sitten tämän päivän kiire. Vastaanotoajat on lyhyitä, asiaa asiakkailla paljon. Voi olla, että ei oikein aikaa, että no se tupakka, siitäkin pitäisi ehkä kysyä. Mutta kun tuntuu, että en oikein osaakaan, että jos esitän kysymyksen ja asiakas ottaakin kopin siitä, niin miten mä sitten jatkan? Kyllä varmaan joku toinen puuttuu siihen sitten. Mistä tupakkariippuvuudessa todella onkaan kyse? Meidän täytyy muistaa, että tupakkariippuvuus on oireyhtymäsairaus. Se koostuu fyysisestä, psyykkisestä, sosiaalisesta ja emotionaalisesta, eli tunneperäisestä riippuvuudesta. Useimmitenhan tupakointi alkaa siinä nuoruudessa. Aikaisimmat mulla tuolla asiakkaat kertoo siinä 6-vuotiaana aloittaneensa jo säännöllisen päivittäisen tupakoinnin. Näitä nyt toki on muutamia, mutta näitä on. Nuorissa naisissa 11-vuotiaana aloittanut tupakoiva nainen tupakoinut monta kymmentä vuotta. Niin siitähän on muotoutunut ajan kuluessa hänelle identiteetti. Miten hän kohtaa tunteet, tilanteet, stressin. Ja miten hän sitten, kun hän rupeaa miettimään sitä tupakoinnin lopettamista, niin hänessä hän käynnistyy monenlaisia prosesseja. Hänessä käynnistyy biokemiallisia prosesseja. Hänessä käynnistyy psyykkisiä reaktioita eri asteisina. Ja kysymys on tästä ihan nikotiinin psyykkisen vaikutusten vieroitusoireista ja sitten ihan tästä periaatteessa tästä tavasta tottumuksesta, tupakoinnin vieroitusoireista. Mitä sitten, miksi tämä näin on? Tässä on tuosta tutkimuksesta vuodelta 2004, miten nikotiini aiheuttaa riippuvuutta aivoissa. Eli nikotiinihan, kun se vedetään siitä savukkeesta, sehän menee 10 sekunnissa veriaivoesteen ohi, pääsee sinne itse pääkallon paikalle, niihin nikotiinireseptoreihin, miksi ne asetylkoliinireseptorit on nimetty tässä tutkimuksessa. Se aktivoi ne, saa aikaan siellä välittäjäaineiden valtavan tsunamiaallon kaltaiset muodostumiset, ja nämä tsunamiaallot sitten huuhtelee sitä oppimispalkitsemismielihyväkeskusta, ja saa aikaan tämän mielihyvän ja rauhoittavuuden tunteen. Varsinkin, jos on jo vieroitusoireet päällä, eli on monta tuntia edellistä savukkeesta, niin rauhoittuminenhan tapahtuu sen takia, että saadaan ne nikotiinitasot taas kohdalleen, tupakoitsijalle kohdalleen. Kun tasot sitten tosiaan taas alkaa laskea 1,5–2 tunnin viimeistään, niin alkaa tämä ärtyneisyys, stressi, stressin sietokyky laskee. Ja tällöin tupakoitsija kokee sen esimerkiksi nikotiinin himona ja mielihyvän laskuna, ja silloin hän tarttuu tietysti siihen tupakkaan, koska sillä hän on tottunut homma hoitamaan pois. Nyt sitten katsotaan, mitä nämä vieroitusoireet on. Ärtyneisyys lisääntyy, sen kesto on, yleisyys on 80%, pari viikkoa kestää. Ahdistuneisuus, kesto ehkä viikko, noinkin suuri lukema, 87%. Levottomuutta, keskittymiskykyvaikeuksia, kärsimättömyyttä, tupakan himoa, alakuloisuutta ja sitten näitä somaattisia
huimausta, univaikeutta. Te huomaatte, että tässä on aika paljon näitä nikotiinipsykologisia, psyykkisiä vaikutuksia. Ja sen takia mä noissa klinikalla usein asiakkaiden kanssa kerronkin, että sitten kun he päättää lopettaa tupakoinnin, niin kahden ensimmäisen viikon aikana kannattaa varoittaa läheisiä, naapureita, sukulaisia, että pysyvät nyrkin mitan päässä. Se on aika äkkiä se olotila sellainen, että toisen sana naama väärässä asennossa, niin siellä tosiaan hermostuu. Ja se johtuu ihan näistä asioista. Mutta te olette nähneet näitä Nicoretten mainoksia, että kun yksi viikko on savuttomuutta takana, niin 9-kertaiseksi onnistuu seuraava viikko. Niin tätä me aina sitten yhdessä tuolla ryhmissäkin puhutaan, että koittakaa kestää. 2-3 viikkoa, sitten menee hyvin. Eilen ryhmässä juuri laivalla työskentelevä mieshenkilö, nyt on 3 viikkoa savuton, niin hän sanoi, nyt menee paremmin. Ja tuo painon nousu, tämähän on se, mitä naiset hyvin paljon pelkää, ja tämä on ihan totta. Se kestää noinkin pitkään kuin 3 kuukauden ajan, ja noinkin suuri tuo prosentti. Eli me puhutaan tuolla klinikalla kyllä siitä, että kannattaa sitten ottaa myöskin se säännöllinen ruokailu mukaan. Koska kun nikotiini on keinotekoisesti nostanut verensokeria, hillinnyt nälän tunnetta, kahvi siinä mukana, niin ei ole opittu syömään oikein. Eli voidaan mennä koko päivä tällä konseptilla kahvitupakka. No, siinä ei paino tietysti tuolla konstilla olekaan noussut, on paremminkin ehkä laskenut, mutta sitten kun lähdetään lopettamaan, suu kaipaa huomiota, kun siellä on 200 imuliikettä, jos on askipäivässä poltettu, niin 200 imuliikettä ja savukiehkuraa tuossa ja käden liikettä ja tuntemuksia täällä kurkussa. Ne kun jää pois, suu kaipaa huomiota ja jääkaapin ovi on yllättävän lähellä kotona. Se on yksi huomio, että sitä kannattaa, tuohon kannattaa todella kiinnittää huomiota, ottaa se vakavasti ja suunnitella jo tupakoinnin lopettamisessa myöskin tuo säännöllinen syömisen hallinta ja mitä syödään niin, että saadaan se ravitsemus kuntoon. No, nyt kun meillä on asiakas vastaanotolla, mikä neuvoksi? Ei muuta kuin tartutaan toimeen, otetaan rohkeasti tupakointi puheeksi, vaikka meillä olisi kiirekin. Siihen ei mene hirveän pitkä aikaa. Me kysytään, tupakoko hän? Mitä tupakkatuotteita hän käyttää? Nimenomaan nyt otetaan huomioon, että niitä on niitä tuotteita, niin kuin tässä on kerrottu, niin savukkeiden lisäksi nuuskaa ja myöskin näitä sähkösavukkeita. Kysytään, kauanko hän on polttanut, minkä verran vuorokaudessa. Ja sitten kysytään, mitä hän on aikaisemmin lopettamisyrityksissänsä kokenut, miten ne on mennyt. Ja kirjataan ylös. Tämä on tärkeää ihan omankin työskentelyn kannalta, koska tupakoinnin lopettaminen on prosessi. Ja seuraava kysymys on hyvin tärkeä. Mä haluaisin olla sulle tueksi ja avuksi. Kerrotko, miten mä voisin olla sulle avuksi? Kysy lupa. Saanko, jos asiakas näyttää, että silmästä näkyy vilkahtaa, että okei, voisi lähteä mukaan, niin kysy, että tekisitkö semmoisen lyhyen nikotiiniriippuvuustestin? Näytän sen tuossa. Eli 2 kysymyksen Fagerströmin testi. Milloin ensimmäinen tupakka aamulla syttyy heräämisen jälkeen? Ja kuinka monta savuketta poltat? Sitten jos sinulla on häkämittari käytössä, niin hyödynnä se. Kysy lupaa, haluaisitko tietää, mitä sinun häkäpitoisuutesi on. Ja tässä kohtaa on tärkeää muistaa, että nyt meillä on neuvoloihin tullut. Raskaana oleville äidille on hankittu Helsingissäkin tämmöisiä häkämittareita, missä näkyy äidin tupakoinnin pohjalta sikiön laskennallinen häkäpitoisuus. Ja kun tämä luottamus on syntynyt siellä neuvoloissa, niin kyllä tällä mittarilla äidin hiukset pystyy nousemaan kuitenkin myönteisellä tavalla. Sillä tavalla, että sitä, niin kun äiti näkee, että herranen aika, että onko se noin paljon enemmän se mun lapseni, sikiöni, häkäpitoisuus. Ja tästä päästään eteenpäin. Ja sitten kerrotaan, kun ollaan kerta kysytty, että miten voin olla avuksi, niin sitten kerrotaan, että tiedätkö, että on nämä tupakoinnin lopettamiseen, tulee niitä vierotusoireita, mutta niitä on mahdollista helpottaa. Ja sitten kerrotaan, mitä tukimuotoja meillä on käytössä. Ja nyt täytyy muistaa, vaikka tämä nikotiini on myrkky, mutta onhan se myrkky siinä tupakassakin ja nuuskassa ja sähkösavukkeessa, jos on nikotiiniliuos. Niin nikotiinikorvaushoito, kun se toteutetaan, niin kuin nyt esimerkiksi käypähoitosuosituksessa tällä hetkellä suositellaan, niin se on aina parempi kuin tupakointi. Tupakan savussa on löydetty 4000–7000 kemikaalia. Ja nikotiinikorvaushoidossa saadaan nyt sitten sitä nikotiinia, sitä mitä tupakastakin. Sitten meillä on reseptilääkkeet, Champix, Zypan ja Noritren. Mä Noritrenin enkä Zypanin sen enempää tässä nyt puutu, mutta nämä on niin kuin aikaisemmin ollut käytössä. Zypanhan on bupropioni, sitä on käytetty aikaisemmin enemmän, nyt se on jäänyt tuon Champixin varjoon. Noritren on halpa, mutta näihin niin kuin Zypan ja Noritrenin liittyy semmoisia tiettyjä yhteensopivuusongelmia ja tiettyjen aikaisempien sairauksien
tausta-anamneesissa löytyy sairauksia, jotka voi vaikuttaa siihen, että näitä lääkkeitä ei mielellään määrätä, lääkäri sitten arvioi sen sitten huolisin. Mutta Champix on nyt sitten se tällä hetkellä eniten reseptilääkkeenä käytetty, ainakin mun kokemuksella meillä. Ja tuo kysymyksen testi oli tuossa. Nyt kuitenkin mennään ensin tuohon nikotiinikorvaushoitoon. Se on aina parempi kuitenkin kuin tupakka. Lyhytvaikutteiset suun kautta käytettävät tuotteet, ne sopii useimmiten nikotiiniriippuvaisille nuorille, eli jotka todella polttaa päivittäin säännöllisesti, niin he on nikotiiniriippuvaisia, vaikka he olisivat 14V, 16V. Ilman muuta siihen täytyy puuttua. Raskaana oleville suun kautta lyhytvaikutteiset tuotteet on todettu kuitenkin oikein ohjattuna ihan ok, ja eri pitkäaikaissairauksia sairastaville myöskin ihan ok. Tuotteita on, tässä on purukumia, imeskelytablettia, kielenalustablettia, sitä mikrotappia, inhalaattoria, tuo suhusumute ja nuo laastarit, 16 tunnin ja 24 tunnin laastarit. Ja 16 tunnin laastareihin on tullut se vahvin 25 mg 16 tuntia heavy smokereille. Erittäin tärkeää on se, että tuotteita käytetään riittävää vahvuutta riittävän pitkän aikaa. Siksi täytyy opastaa se tuotteen oikea käyttö. Sillä tavalla, että oikea vahvuus valitaan, miten sitä tuotetta oikeasti käytetään, miten sitä purkkaa oikeasti pureskellaan tai imeskelytablettia imeskellään hitaasti, syklisesti, ei niin kuin tavallisia pastilleita tai purkkaa. Ja että sitä käytetään riittävän pitkän aikaa, 3–6 kuukautta, siinä on se aleneva annostus. Kuntos Fagerströmin kysymyksen testissä että asiakas saa kolme pistettä. Eli esimerkiksi hän polttaa tuossa, no, missäs mun nuoleni, no antaa olla, polttaa alle 6 minuutin, hän saa jo tuosta sen 3 pistettä, vaikka hän polttaisi vain 1–10 savuketta. Hän on vahvasti nikotiiniriippuvainen. Mutta sitten tietysti, jos te katsotte, että hän polttaa vaikka 1/2 tunnin sisällä, niin sitten tarvitaan toi puolista askista askiin, että saadaan se 3 pistettä, että se riippuvuus tulee tuossa. Ja kun 3 pistettä on, niin aina ottakaa tuotteesta vahvempi annostus. Ettei asiakkaalle käy niin, että hän on virtusoireet päällä ja nikotiinikorvaushoito on päällä ja hän tuumaa, että eihän tästä tule yhtään mitään. Eipä varmaan tulekaan, että pitää suunnitella se vahvuus oikein. Sitten huomioitu, että tuo nikotiinikorvaushoitotuote, kun se käytetään suun kautta, niin siinä on tuommoinen suositus, että koska kahvi, tee, Coca-Cola, tuoremeut muuttaa suun pH:ta sellaiseksi, että jos heti otetaan tämmöinen suun kautta tuote, se ei välttämättä imeydy ihan niin hyvin. Eli jos voi pitää 15 minuuttia näiden nauttimisen jälkeen tauko ja sitten ottaa tuotteen, niin se imeytyy paremmin. Mutta niin kuin kaikessa täytyy olla pikaohje. Huuhtele suu 2 kertaa, vedellä sylkäse vesi pois ja sitten voit ottaa sen tuotteen käyttöön. Champix Varenicline, se on tällä hetkellä ainoa Kela korvattava. Se tuli 2 vuotta sitten, 2014 kesäkuun alussa. Resepti kirjoitetaan 18 vuotta täyttäneille ja siinä raskaana, ei raskaana saa olla. Meille ei ole tutkimustietoa siitä, että se sopisi. Hoitojakso on yleensä 12 viikkoa, eli valmiste on tehty niin, että se on 4 viikon aloituspaketti ja sitten jatkona 8 viikkoa. Ja tämä voidaan toistaa tarvittaessa sama, ja 24 viikkoahan Kela on luvannut korvata sitä, ja sitä on nyt hieman laajennettu. Minäkö se olin? Hieman laajennettuna, että saadaan toinenkin kuurin ihmiselämän aikana niin sanotusti. Tässä on tämä 35% peruskorvattavuus. Ja se peruskorvattavuuteen on oikeus, jos tuossa Fagerströmin 2 kysymyksen testissä saa vähintään 3 pistettä ja tukihoidosta on asiakkaan kanssa sovittu. Se on tärkeää, että tämä tukihoitopäivämäärä merkitään molempiin resepteihin, koska tähän kirjoitetaan yleensä 4 viikon resepti plus 8 viikon resepti. Ja se, että se kirjoitetaan oikeaan kohtaan reseptiä, eli lääkärin on hyvä muistaa siihen perusteluun kohtaan, eli erillistietokohtaan sen laitetaan tuo nikotiiniriippuvuus ja tukihoito aloitettu ja se päivämäärä, milloin se on aloitettu, niin sitten asiakkaalle ei tule ongelmia niiden korvausten kanssa. No mitä se tukihoito voisi olla? Se voi olla tämmöisiä kevyen tuen muotoja, joka on nyt on meillä nouseva trendi ollut. Eli hoitaja soittaa asiakkaalle säännöllisesti asiakkaan kanssa sovitun ohjelman mukaisesti. Tai käytetään tätä sähköisen asioinnin web-viestiä asiointi.helpi.fi-sivujen kautta. Kun asiakkaalle on sähköisen asiointisopimus tehty, niin mä viestittelen hänen kanssaan puolin ja toisin. No sitten voi myös olla tälle lisätukena, jos asiakas haluaa, niin tupakoinnin lopetusryhmät, tämä vertaistuki, ja jotkut asiakkaat
yksilöohjauksena vastaanotolla. Siellä voi olla esimerkiksi kieliongelmia, että mä pystyn palvelemaan englannin kielellä myöskin asiakkaita, mutta että voidaan työskennellä sillä kielellä myöskin sähköisessä asioinnissa. No sitten edustan Helsingin kaupungin tupakkaklinikkaa. Eli tämä on perustettu 2007, kun Savuton Helsingin toimenpideohjelma lähti käyntiin, ja se ensimmäisenä käytännön toimenpiteenä tuonne Kallion osoitteeseen toinen linja 4C, kolmas kerros, huone 335, niin minun yksikköni asettu. Olen työskennellyt siellä alusta asti, ja tukilääkärinä on vuosia ollut Kallion terveysmaan lääkäri Outi Seppälä, jota tässäkin nyt haluan kiittää tämän tuesta tämän esityksen tekemiseen. Meillä on erittäin hyvä yhteistyö, ja hän on todella, todella asiaan perehtynyt. Meidän työmuodot on tupakoinnin vierotusryhmät, tämä yksilöohjaus asiakkaille, jotka ei ryhmiin voi tulla syystä tai toisesta. Sitten puhelinneuvonta ja uusimpana työmuotona on tämä sähköisen asioinnin kaksisuuntainen viestipalvelu. Silloin kun 2007 tämä Savuton ohjelma käynnistyi, niin silloin perustettiin myöskin avosairaanhoidon ja neuvoloiden tupakkayhdyshenkilöverkosto, joille me järjestämme kerran vuodessa koulutusta lääkärin kanssa ja joiden työtä mä tuen asiantuntijana. Sitten tuossa 2015 Sydänliitto ystävällisesti antoi tuommoisen tunnustuspalkinnon meidän työstä kansanterveyden hyväksi, ja se tuntui kivalta. Nyt on saanut uusia työtovereita, kun meillä on tämä ryhmätoiminta Helsingin kaupungissa pyritään sitä vahvistamaan voimakkaasti, ja on ryhmäkoordinaattoreita, terveydenhoitajia, jotka on aloittaneet erilaisten ryhmien pitoja, ja myöskin näitä tupakkaryhmiä he on alkaneet pitää minun kanssa. Ja minun työhöni on nyt sitten, että asiakkaat ja lääkärit ja hoitajat, tai niin kuin lääkärit ja hoitajat löytää niin kuin väylän saada asiakas minulle, niin on perustettu tuommoinen tupakkaklinikan jono, johon sitten kun asiakkaan kanssa vastaanotolla on lyhyesti keskusteltu tupakoinnin lopettamisesta, niin hoitaja ja lääkäri voi laittaa asiakkaan jonoon, ja sitten ryhmäkoordinaattori tai minä soitan asiakkaalle, ja sitten kehitetään yhteistyötä asiakkaan kanssa. Näitä ryhmiä me järjestetään nykyään jatkuvasti tarpeen mukaan ja kysynnän mukaan tuolla Kalliossa minun pisteessä, mutta myöskin terveysasemilla, ja yritetään nyt laajentaa palvelukeskuksiin ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo, mistä saadaan paikkoja. Näitä lopettamisryhmiä Helsingissä on toiminut myös ajoittain kouluissa, toisen asteen oppilaitoksissa ja psykiatrian puolella kuntoutuskodeissa on ollut ihan mukavia ryhmiä. Ja myös itse ohjaan tuolla klinikalla mielenterveyskuntoutujille ryhmiä. Tällä hetkelläkin on menossa semmoinen, no se on kuuden hengen ryhmä, mutta ihan mukavasti ovat pysyneet siinä ryhmässä mukana. Tapaamiskerrat on lyhentyneet, ne on nyt nykyään nämä ryhmätapaamiset tunnin mittaisia, ja asiakkaiden tarpeet ja tavoitteet määrittelee, mitä siellä ryhmässä milloinkin käsitellään. Ne oli aikaisemmin strukturoitumpia, mulla oli semmoinen tietty malli, mikä mukaan mentiin, jossa päätettiin siitä lopettamisesta ennen kolmatta tapaamiskertaa yhteisesti, mutta nyt näissä ryhmissä asiakkaat itse tavallaan asettaa sen lopettamispäätöksen. Me tavataan 10 kertaa, alussa 4 kertaa viikon välein, puolen vuoden ajan kerran kuukaudessa ja yksi käynti vuoden kohdalla. Ja ennen kuin tämä ryhmä alkaa, niin mä pyydän asiakkaat alkuinfotilaisuuteen, ja siellä kukin täyttää tämmöiset alkuhaastattelukaavakkeet. Niihin kuuluu tuo alkoholitesti auditti, Beckin depressiotesti PDI, Fagerströmin 6 kysymyksen testi, sitten oma tupakkahistoriasta semmoinen kaavake kehitetty, ja sitten tehdään tarvittaessa sähköisen asioinnin sopimus, jos sitä ei ole tehty. Ja kun nämä ryhmätapaamiset jatkuu, niin asiakkaat asettaa itsenne vähentämisen tai lopettamisen suunnitelmansa, jonka mukaan he sitten etenee. Ja tosiaan tuo ryhmän kesto on nyt tuo vuoden mittainen. Niin, tulevaisuus. Täällä ollaan niitä haasteita jo keskusteltu, sähkösavukkeet, nuuska, nouseva trendi. Mullakin tällä hetkellä ryhmässä on henkilö, joka on 10 vuotta käyttänyt nuuskaa, onko se kiekko per päivä, joo. Ja hirveän vaikeaa on lopettaa. Ja nyt on Shampiksilla hänen kanssaan lähdetty liikkeelle, ja näyttäisi, että sille olisi hänelle siitä apua. Meidän täytyy kuitenkin muistaa, että nuuska, nikotiinipitoiset sähkösavukkeet, ne on nikotiini sisältäviä tuotteita, jolloin jos käytetään lopettamisen tukena nikotiinivierotusta, niin sama ohjaushan meillä on heillekin. Toki sitten nuo Fagerströmin pisteethän on kovat, että silloin täytyy todella miettiä esimerkiksi yhdistelmähoitoa, laastaria, suun kautta tuote, jotta he hyötyisivät taitoi Shampiksi. Minusta ammattiauttajana meidän tärkein tehtävä on aina olla tämän tupakkatuotteita käyttävän asiakkaamme rinnalla kulkija.
ja hänen kannustajansa. Eli me ikään kuin katsotaan samaan suuntaan asiakkaan kanssa, kohti sinne, mihin hän pyrkii, tavoittelee, mitä keinoja hän matkalla käyttää, ymmärtää, että repsahtaminen on täysin normaali osa tätä lopettamisprosessia, opiskelua. Että satunnainen tupakointi, no problem, kun asiakas vaan ymmärtää sen, että ei tässä ole ketään syyllistämässä, vaan että sinun hyväksi tätä työtä tehdään ja kannustetaan. Ja jatka vaan siitä, ei mikään ole, jos nyt yksi päivä on polttanut, niin seuraava on taas savuton, että eihän tämä koko taisteluhan tässä on ihan vielä hyvällä puolella. Koska me autetaan asiakasta irti nikotiiniriippuvuudesta, jotta hän pääsisi tähän tupakoimattomaan identiteettiin. Jos hän on tupakoinut 40 vuotta, hänellä on tupakoivan identiteetti, niin onko se viikossa ja kahdessa muuttunut tupakoimattomaksi? Ei todellakaan. Siihen menee 1-2 vuotta. Eli meidän täytyy pitkäjänteiseen ymmärtäväisyyteen, kannustukseen asiakkaan kanssa. Meidän täytyy muistaa, että 80% tupakoitsijoista on todella huolissaan oman tupakointinsa terveysvaikutuksista, ja tämä on ihan aiheellinen. Plus se, että he on aivan hirmu syyllisiä. He syyllistää kaikista eniten itseänsä, ja kun he tulee tuonne klinikalle, niin se ensimmäinen tapaaminen ratkaisee, että miten hän sen kokee. Ja kun hän sen saa semmoisen tunteen, että hänen ei tarvitse ollakaan syyllinen, että täällä ymmärretäänkin, niin silloin jo puolitaistelua ollaan voitettu. Eli tupakan laajojen terveyshaittojen vuoksi tupakasta vieroitus on kustannustehokkaimpia terveydenhuollon töitä. Et muistetaan tämä meidän arjessa, että joka hetki voidaan käyttää tähän joku hetki, minuutti. Kiitoksia. Tässä on klinikan noi sähköpostiosoitteet paikka. Siinä on Outin sähköpostiosoite. Ja sitten pitää mainita myöskin, että Facebookissa on perustettu tämmöinen suljettu Helsingin kaupungin tupakkaklinikka, että asiakkaita voi sinnekin ohjata. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitos oikein paljon Lilja-Marita Kiviaho käytännönläheisestä esityksestä. Paljon tullut kysymyksiä ja kommentteja. Yritetään purkaa näitä. Raskauden aikainen tupakointi ei ole Suomessa laskenut verrattuna muihin maihin. Puututaanko meillä asiaan vähemmin, tiedätkö tästä? No meillähän on se 15%, ja me pyritään neuvoloissa, meillä on ihan mallit, miten siihen puututaan. Toi nikotiinikorvaushoidon käyttö on ollut pikkusen semmoinen ongelmallinen siitä, kun nyt on ollut tätä keskustelua nikotiinimyrkyllisyydestä ja mikä ei. Mutta kyllä me katsotaan, että tupakointi on aina haitallisempaa. Ja meidän täytyy muistaa, että nämä raskaana olevat, joille se tupakointi on vielä ongelma raskauden aikana, niin se voi olla heille yksi niistä vähäisimpiä ongelmia, että on muita päihteitä. Mutta se luottamuksen saaminen, niin meidän täytyy vaan rakentaa sitä sitkeästi. Tähän liittyy seuraava kysymys myös. Esimerkiksi sosiaalityössä, päihdetyössä, nuorisotyössä tupakointia pidetään usein pienenä pahana, ikävä kyllä. Ja toinen kysymys oli, puututaanko terveydenhuollossa tupakointiin riittävästi? Mä toivon, että me pikkuhiljaa saataisiin tehdä tätä työtä sillä tavalla, että ei se päivittäinen kiire kasva niin suureksi, etteikö me voitaisiin pienillä interventioilla, ihan tällä mini-interviolla, missä tuossa alussa oli puuttua. Kyllä se on totta, että tupakointia usein pidetään niin kuin siellä päihteistä niin kuin kaikista niin kuin haittattomimpana, mutta kyllä se niin on, että kyllä se tupakoinnilla useimmiten on aloitettu silloin nuoruusvuosina ja siihen on liittyneet sitten mukaan nämä päihteet myöhemmin, koska tämä on niin voimakkaasti palkitseva sinne oppimispalkitsemiskeskukseen. Ja sosiaalisesti normitettuna ei mikään kaupasta saa ostaa. Mikä Suomessa on haaste, ettei Helsingin tupakkaklinikan kaltaisia toimipisteitä ole muualla? Ja tähän liittyy toinenkin kysymys. Onko Helsingin kaupungilla tupakoinnin lopettamiseen ohjattu erityisresursseja ottaen huomioon lopettamisen kustannusvaikuttavuus? No tosiaan mä käynnistin 2007 tämän työn ja olen sitä sitten nämä tupakoidushenkilön kanssa tehnyt tätä työtä. Nyt tämä ryhmäkoordinaattorit on tullut mukaan tähän. Kyllä meillä Suomessahan meidän on tehty ansiokkaasti työtä Turussa. Päivi Grönruus tekee siellä keuhkoklinikassa. Etelä-Pohjanmaallahan on vahva työ. Porvoon aluesairaalassa tehdään, mutta ihan musta kunnallista klinikkaa, niin kyllä tälle tänne mahtuu lisääkin kunnallisia klinikoita. Vieroitushoidon tuloksellisuudesta on kysymysmerkillä. Joo, sitä on seurattu niin sanotaanko näin, että vuoden kohdalla on ollut laajaa hajontaa. Vuoden 2007 yksi ryhmä oli 100% vuoden kohdalla. Siinä ryhmädynamiikka toimi sillä tavalla. Sitten on ryhmiä, joissa on noin 20-30%, 40% vuoden kohdalla. Että
Kyllä sanotaanko, että jos yksikin ihminen pääsee eroon tupakasta, niin se on henkilökohtaisesti hänelle suuri voitto. Tässä oli puhetta harm reduction versus endgame, mikä on valtakunnassa yhteiskunnallisesti poliittinen tahtotila, mutta sitten käytännön työssä, kun sä kohtaat potilaita, jotka haluaa lopettaa, sulla oli esimerkkitapaus, joka on 10 vuotta käyttänyt nuuskaa. Miten sä teet käytännössä, jos tulee henkilö, joka on yrittänyt lopettaa 10 vuotta kaikilla mahdollisilla keinoilla, mitä sitten onkaan, ja haluaa kokeilla sähkösavukkeita, niin mikä on käytännön neuvo sulle tässä tilanteessa? Käytännön neuvo on se, että annetaan asiakkaan kokeilla. Eli annetaan asiakkaan yhdessä hänen kanssaan, kerrotaan se, mitä me tiedetään, mutta asiakas kuitenkin viime hetkessä niistä asioista päättää. Jos hän kokeilee sitä, niin usein jos tähän suhtaudutaan tällä tavalla tukevasti ja kannustavasti, ei liian jyrkästi, niin asiakas itse usein päätyy siihen tulemaan, että ei tämä nyt sitten ollutkaan niin hyvä tuote, varsinkaan kun se alkaa yskittää ja sitten mä huomaan, että mä rupean polttamaan tupakkaakin kuin stressitilanteessa. Eli he itse usein päätyy siihen, ainakin mun asiakkaat, että kokeillaan muuta. Tämä vertaistuki on erinomainen. Nyt tämä, että asiakkaat keskenänsä jakavat, itse yrittää pysyä sitä keskustelusta sillä tavalla vähän kauempana, että he saa keskustella ja sitten katsoa muuhun, mitä mä sanoin, mä usein heitän takaisin sen pallon. Mutta sitten jos tulee kysymys, että tarvitaan yhden savukkeen terveysvaikutukset, on tuommoinen hyvä dia, mitä mä, opetusdia, mitä mä oon käyttänyt, mitä yksi savuke ihmiskehossa tekee 4-6 tunnin ajan, se on pysähdyttävä. Sitten me tehdään näitä myöskin mikrospirometriamittauksia. Nyt mä oon opastanut ryhmiä niin, että mä neuvon sen mittauksen ensin, jokainen saa oman mikrospirometrinsa käteen ja sitten jokainen tekee itse ne mittaukset. Ne työskentelee sen kanssa ja se tulos kun tulee, niin se pysähdyttää heitä. Tämä on nyt mulla uusi kokeilut. Tietysti nehän heittelee ne arvot vähän, mutta me palataan asiaan. Ne oppii siinä matkan varrella sen mittarin käytön yhä paremmin. Ja sitten tietysti kontrolloin sitä, että missä kulkee se oikea tulos. Tästä painon noususta henkkohtainen kokemus oli se, että silloin kauan sitten, kun itse lopetin tupakin polton, niin tämmöinen palkitseminen makeisilla ja muilla hyvillä liittyy siihen tupakonin lopettamiseen. Onko tämä niin kuin yleinen vai oliko mä poikkeustapaus? Kuule, valitettavasti olit nyt, vaikka haluaisitkin olla erikoinen, niin se olit kuule ihan normaali tapaus. Että kyllä se näin on, että se makea mielitekohan se nousee. Se on pitkä koska ihmisen mielihyväkeskus innostuu mistä vaan tahansa. Se ei arvioi sitä, että onko kysymys keinotekoinen huume, niin kuin päihde, vai joku luomutekeminen. Niin silloin tietysti kannattaa valita semmoisia tekemisiä. Eli mä suosittelisin sulle kuule täysjyväleivän päällä hunajaa. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon Lilja-Marita Kiviaho. Oli ilo kuulla tästä. Ja kiitos kaikille osallistujille aktiivisesta kommentoinnista ja kysymyksistä. Jatketaan sitä tämän päivän aikana. Esitykset tulee käsittääkseni myös SlideShareen jaettavaksi tämän jälkikäteen. Eli esitykset on saatavilla jälkikäteen ja myös tämä videonauhoitus on jälkikäteen saatavilla. Nyt pidetään 1,5 tunnin mittainen kahvitauko tässä.